America, fuck yeah. Heitä jäljellä sitten outposti maahan, kun hypätään pois. Heitä siihen outposti. Voi vittu. Se on niin pellelä. Ja right clicki. Aha, kuol. Let's get the fuck out! Me jättiin piikkilangaa yli, niin äijä kuoli. Kiva. Defend, boys, defend! No niin jätkät, se on tää elämä ja pelkästään sillä on väliä. Tällä hetkellä meillä ei oo mitään respawn pointtia täällä ja sakut käy päälle. Meidän pitää puolustaa tätä pikun pointtia, ymmärrättekö? Taistelet pellolla niinku muut, ymmärrätkö? Mä menen kämpän katolle. Tuo paukkuu vitusti. Mä tuun kanssa. Ne vittu siitä anna. No niin. Äiti, etkö sä näet? Tästä mä tykkään, tänne mä jään. Ai vittu tulee nostalgia noista saatin toista. Yksi jos AK tuo kesällä. Ei oo kiire, ei oo hoppu. Ollaan kiinni viikonloppu. Tiku taku, Iines ja Aku. Aku hyppäs koskeen, Iines otti vaseen. Oi pillu mä kuolin. Onko siellä vittu kaksi? On. Eskimo pillu on kylmä ku jää. Sitä kunnolle jäätyy pää. Laittakaa sinne outposti äkkiä, et pääse respawnaamaan. Niinpä. Silloin kun olin rukissa, niin aina kun mentiin lounaalle ja päivälliselle, niin huuettiin aina jääkärimarssia siinä kun käveltiin. Naapurimarssi. Syvä iskumme on viha voittamaton. Syvä iskumme on viha voittamaton. Oi vittu. Menkää maahan, sit tulee vihun bombin. Me käytiin hippelillä ja selkeä oli altta ja tuli takaa. Ollaan tietoon suoria. Mikä se oli tuo Parolan tie? Parolan tietoon suoria. Oliko se vääpeli? Tytär on likainen. Vasse. Meidän vääpelin tytär on kyllä vitun likainen huora.